Moikka! Tervetuloa tänne Lasten kulttuurikeskus Rullaan. Meillä on esillä Tämä on hieno kaksi taidennäyttely, joka on tehty yhdessä Rullan ja kulttuurikasvatusohjelma Taidekaaren kanssa. Tässä näyttelyssä Härmälän koulun eskarit ovat päässeet toimimaan kuraattoreina ja he ovat tehneet kaikki teosvalinnat. Meillä on esillä näyttelyssä Paula Ollikaisen teos Motelli, Tämä on öljyvärimaalaus ja öljyvärimaalaus on vanha tekniikka. Sitä on tehty jo ennen valokuvan keksimistä. Motelleita on paljon Amerikassa ja se on semmoinen vähän hotellin tyyppinen. Ää, sijaitsee monesti moottoritien varressa, koska sinne on helppo tulla autolla ja jäädä sinne yöksi. Tässä teoksessa on tosi vahva tunnelma. Ja tämä on ihan tyhjä maalaus hahmoista. Täällä ei ole ketään, ei ole ihmisiä eikä eläimiä. Täällä tämän oletettavasti motellirakennuksen ikkunan sälekkaihtimet on kiinni. Ja kaikki on joko lähteneet tai vasta saapumassa tänne. Ja tässä maalauksessa voi aistia erilaisia asioita. Osaatko ehkä sanoa, että minkälainen vuorokauden aika on kyseessä tai, tai onko siellä lämmin? Maalaus on tosi mielenkiintoinen taiteen muoto, koska sehän on vaan lopulta maalia kankaalla, mutta maalaus pystyy herättämään meissä paljon muitakin aisteja. Meidän näyttelykierroksilla tämän teoksen äärellä, kun ollaan keskusteltu sen tunnelmasta ja minkälaisia kaikkia ajatuksia herää, niin lapset on kertoneet, että muun muassa he pystyvät kuvittelemaan sammakon kurnutuksen tai sirkan ja, ja, joku lapsi sanoi, että hänestä tuntuu kuin hän olisi keinussa, kun hän katsoo tätä maalausta. Me katsotaan usein taidetta tällä tavalla seisten ja, ja suoraan edestäpäin, mutta miltähän maalaus näyttäisi, jos sitä katsoisikin vähän eri tavalla? Mä haastankin teidän ryhmän etsimään sieltä päiväkorilta tai koululta jonkun teoksen, joka on tuttu. Ehkä te menette sen ohi päivittäin ja voitte mennä ryhmänä sen teoksen luokse ja kokeillakin katsoa sitä vähän eri tavalla kuin yleensä. Miltä se näyttää vaikka pää alaspäin katsottuna tai jos kurkkaa hyvin nopeasti olaan yli ja sitten tällaisesta isosta esittävästä teoksesta on myöskin mahdollista rajata ihan pieni alue katsottavaksi sellaisen nyrkkikaukoputken avulla, joka on helppo tehdä omista käsistä. Näin. Ja silloin helposti se teos muuttuukin ihan kokonaan. Joku alue, jota katsoo, saattaakin olla täysin abstrakti eli ei esittävä. Siellä on kenties pelkästään värejä tai muotoja tai viivojen rytmiä näkyvillä.